Nunnavuoren sunnuntai-ilta on päättynyt sillä tavalla, että 2,5 tunnin tahkoamisen jälkeen Kokkolan Tiikerit vei tämän ottelun lukemin 3-2. Ja ottelun jälkeisessä lehdistötilaisuudessa täällä kommenttaja jakamassa ensin joukkueiden päävalmentajat Tiikereiden Mikko Keskisipilä ja kotijoukkueen eli Tutovolleen Jani Niskakangas. Ja lähdetään liikkeelle Tiikereiden Mikko Keskisipilästä. Tosiaan 2,5 tuntia nähtiin 5 erää kamppailua. Oliko odotettavissa, että tulee näin tiukka ja tasainen taistelu? No oli, kyllä me tämmöiseen peliin valmistauduttiin, että Tuto puolustaa hyvin, tosi sitkeä puolustusjoukkue, hyökkää erittäin fiksusti, heillä on tällä hetkellä niin kuin tosi toimiva ja hyvä sapluuna tuohon pelaamiseen, niin kyllä me nimenomaan siitä puhuttiin, että varmaan tullaan pitkiä palloralleja vääntämään ja meidän pitää olla niin kuin valmis alusta loppuun asti pelaan ton tyylisiä palloja, mitä tuossa nyt tänään pelattiin. No siltä se tosiaan tonne ylös ainakin näytti myöskin, että puolustitte tosi ahkerasti ja halukkaasti ja ahnaasti ja välillä jopa semmoisia vähän mahdottomankin kaltaisia palloja haitte peliin. Niin onko tämä myöskin tyypillistä teidän pelityylille kaiken kaikkiaan? On ilman muuta. Minun mielestä jollakin tavalla vähän ehkä samantyylisetkin joukkueet tuossa oli vastakkain tänään, mutta varmasti nähtiin viihdyttävää lentopalloa, ainakin pitkiä palloralleja ja monenlaisia tapahtumia siellä, että pelillisellä puolella niin kyllä siellä niin ehdottomasti on meillä juttuja, minkä kanssa meidän pitää yhä tehdä töitä, mitä pystytään parantamaan tuossa, mutta tyytyväinen on niin siihen, että se oma taso säilyy siinä, jos muutamia virheitä tulee jossain kohti, niin aika hyvin pystytään kuitenkin pitämään se semmoinen oma perustaso ja se riitti tänään tuollaiseen tulokseen. Tilastoja kun katselee, niin 2 asiaa paistaa sieltä aika hyvin silmiin. Ensinnäkin tsekkipassari Jiri Zrbin henkilökohtainen pistesaldo taisi olla +9, jos en ihan väärin katsonut. Itse asiassa 9 pistettä +6. Ja sitten toi tietysti Jere Mäkinen 30 +19. Nämä on aika kovia lukemia ajatellen sitä, että Jere Mäkinen kuitenkin yleispelaajana ja passari sitten passarin tontilla, niin oliko tämä joku tämmöinen niin sanotusti poikkeuksellinen suonenveto vai osasitko odottaa tällaista myöskin? No en mä osaa sanoa, kyllä me yritetään pitää meidän hyökkäyspeli monipuolisella ja löytää sieltä joka puolelta niitä ratkaisuja. Että tänään varsinkin nelospaikalta molemmat laiturit niin oli tosi tehokkaita ja aika isolla kuormallakin tuossa, että se oli tietysti niin kuin iso plussa tältä päivältä meidän peliin. Hyvä, otetaan tässä kohtaa mikrofoni Janin käteen ja jatketaan hetki kotijoukkueen valmentajan kanssa. Pieni yhteenveto ensin siitä, mitä nähtiin 2,5 tunnin aikana. Tiukkaa vääntöä ja se, että onnittelut ekana Tiikereille, että pelasi hyvää ottelua ja oikeastaan jos vertaa aikaisempiin peleihin, niin mitä ollaan pelattu, niin Tiikerit kyllä niinku, ne raastaa kyllä niinku erään ihan alusta loppuun asti, että sieltä ei hirveästi niitä ilmaisia tuu ja niin kuin Mikko sanoikin, niin paljon on meidän pelityyleissä niinku samaa, että jos miettii puhtaasti miten lähestytään syöttämistä ja sitten puolustamista, torjumista, niin siellä on paljon samoja hommia, mutta tänään ei pärjätty vastustajan nelospaikkaa vastaan niin hyvin, mikä ehkä itsellä oli ajatus ja se vähän vaikeutti meidän pelaamista. No, sä oot joskus mikrofonien ja kameroiden ulkopuolella kerran todennut, että toi Tiikereiden rutiinitaso on sen verran kova, että se on sen takia vaikea joukkue voitettavaksi, niin ilmeisesti tänään nähtiin nimenomaan sitä. Joo, että sieltä ei hirveästi mitään semmoista hölmöilyä tuu, että pääsisi niinku ilmaiseksi ratsastaa ja saisi siitä pinnoja. Ja meillä loppuviimein syöttökin toimii ihan hyvin, että sitten välillä ehkä huomasi, että ei pystytty suuntaa sitä niin hyvin noihin väleihin, mitä oltaisiin haluttu. Että se Tiikereitä vastaan siinä pitää onnistua hyvin, mutta sitten sieltä noin isotkin pallot paloo tänään aika hyvin, että oltiin vähän ongelmissa ja aika paljon pomppi meidän käsistäkin pihalle. No sitten sen verran pakko ottaa kiinni vielä tuohon, mitä Mikollekin esitin, eli toi Jiri Zrb ja sitten Jere Mäkinen, niin osasitteko te odottaa, että sieltä tulee passarilta noin paljon toisen kosketuksen ratkaisuja ja sitten myöskin se, että Jere Mäkinen olisi noin kovassa vedossa?
no ei me varmaan tätä peliä passarin pistemäärää hävitty, että varmaan jotain muita seikkoja oli, mihin tänään hävittiin peliin, mutta se, että mutta Mäkinen oikeastaan videolla näyttikin, että hyökkää vaarallisesti, pystyy aika kovaan tempopassiin, niin sieltä löytyy hyvin suuntia, että rajallekin vetää aika iloisesti, että ei se sillä mikään yllätys ollut, että sitten olisi tarvinnut meidän hyökätä vähän paremmin, mutta siinä tuli muutamassa kierrässä aika pitkiä saidipätkiä, että ei siinä oikeastaan jatkopalloilla juhlittu siinä, että olisin olettanut, että ehkä joukkueiden tapot olisi ollut vähän pienemmät tänään, että siinä molemmat onnistu kyllä hyökkäyspelissä, että me tultiin ehkä vähän normaalia enemmän keskeltä tänään ja päästiin siitä aika hyvään tulokseen, että sitten laitureiden tehot olisi pitänyt olla vähän isommat, että oltaisiin tänään voitettu. Loppuun vielä viimeinen allekirjoittaneen kysymys. Kuinka tyytyväinen on oman joukkueen peliin tänään noin niin kuin asteikolla 1-10, jos tulos jätetään pois? No kyllä mä niin kuin ylipäätään tämän päivän otteluun ja koko tähän alkukauteen on niin kuin todella tyytyväinen ja niin kuin sanoin, ehkä tänään enemmän ei ollut meidän huonoutta, että se oli Tiikereiden hyvyyttä, että meillä oli käytännössä vähän semmoinen peruspeli ja mun mielestä Tiikerit pelas kyllä niin kuin erittäin hyvän pelin, niin silloin se kääntyy vastustajille. Jere Mäkinen ja Lauri Lehtonen nyt sitten vielä tähän ottelun parhaina palkitut ja Jere Mäkinen ensin mikrofoni kädessä, niin semmoinen nopea yhteenveto, mitä yleispelaajan näkökulmasta nähtiin tässä sunnuntai-illassa. No olihan se tiukka vääntö, pitkiä palloralleja puolustetaan paljon molemmat joukkueet, että välillä ei niin laadukasta tekemistä. Kyllä siellä oli sitten aika paljon kaikkea häsellystä, mutta en tiedä, se ehkä kuuluu vähän molempien peleihinkin, että se sattuu ja tapahtuu niin sanotusti. Mutta en mä tiedä, ihan hyvä vääntö oli. Sulle tänään 30 pistettä ja taisi olla teholukemat plus 19, niin olet varmaan ihan kohtuullisen tyytyväinen omaan peliin tänään. Joo, kyllä voi olla, että VO:nkaan oli välillä ehkä vähän haasteita, mutta ylipäätänsä ihan ok. Hyvä suoritus. Hyvä. Sitten mikrofoni Lauri Lehtosen käteen ja semmoinen nopea yhteenveto myöskin tästä, mitä nähtiin 2,5 tunnin aikana keskitorjujen näkökulmasta. No yleisö saa ainakin koko rahaa eestä kattomista ja ihan odotettu peli oli, että ei tullut mitään silleen yllätyksenä. Että Tiikerit on myös hyvä torjuntapuolustusjoukkue, niin kuin mekin ollaan oltu nyt tässä alkukauden, niin se on aika helppo yhtälö, että sillä on tasaista vääntöä. Miten tyytyväinen itse olet oman pelisi tänään, jos ajatellaan, että jätetään tulos pois tästä ajatuksesta? No mun mielestä aika perussuoritus. En ole katsonut omia tilastoja, paljon oli, mutta ihan hyvä suoritus. Yes. Jos ei lisäkysymyksiä ole, niin nyt sitten tässä kohtaa päätetään tämä lehdistötilaisuus tähän ja toivotetaan Tiikereille onnea voitosta ja turvallista kotimatkaa sinne Kokkolan suuntaan. Nyt täältä tähän. Kiitos.